Sota siellä odotti. Sota ja veriset vaatteet. Surkeasti ammahtelevia karjalaumoja kuljetettiin idästä pois sodan jaloista. Maantielle olivat joutuneet myös ihmiset, vanhukset, naiset ja lapset. Illalla kun äiti peitti mua nukkumaan, en aavistanut mitä aamu tuopi tullessaan. Yöllä oli metsään tullut julma tykkipatteri, evakoiden tumma rivi tiellä hiljaa vaelsi. Selvään kuului sodan pauhu rajan pinnassa, epävarmuus jäyti karjalaisten rinnassa. Varttitunti lähtöaikaa meille silloin annettiin, naapurimme heinäkärriin kalliit nyytit kannettiin. Häipyi rakkaat mannut sekä...